Olen juuttunut tänne erämaahan, niin kuin näette. Täällä on luontovilliä. Huhhuh. Mutta onneksi minulla on hammastikku mukana. Ehkä selviän 7 päivää täällä. Vähän janottaa, mutta onneksi löysinkin jonkun jättämän siiderin. Joudun juomaan sen. Ja löysin myös havuja ja muutaman lankun pälä, josta tein itselleni vuoteen, jossa pystyn olemaan ehkä muutaman yön. Täällä pitää varoa vuoristopuumia. Ne ovat vaarallisia. Niitä ei kannata härnätä. Ne saattavat hyökätä milloin tahansa. Mutta onneksi minulla on tämä hammastikku. Nyt minun täytyy etsiä ruokaa. Lähden siis vaeltamaan. Tällä ainoastaan saan jotain. Matka alkaa täällä Kalliovuorilla. Vaeltaa. Onneksi löysin. Oho, joku oli jättänyt tänne muutaman letun ja aavistuksen verran ruoka-aineita. Täytyy tyytyä näihin. Onneksi minulla on tämä hammastikku. Nyt jatkan. Minun täytyy selviytyä. Oho, joku olikin heittänyt tänne villiin luontoon jääkaapin. Hämmästyttävää kyllä se on päällä. Täytyy tutkia. No, oho, täällähän on, näillä ehkä selviän muutaman päivän. Täytyy yrittää. Kaikkensa yrittäen. Oho, siinä oli pakastinkin. Herra varjele. Nyt minulle menee tiukalle, kun näitä ei pysty sulattamaan, kun täällä on niin jumalattavan kylmä. Jatkan matkaani Kalliovuorilla. Täytyy varoa niitä vuoristopuumia. Taas näkyy yksi. Se valmistautui hyökkäämään millä hetkellä tahansa. Minun on paras väistyä. Jano yllättää, vaikka onkin tämä hammastikku, millä minä täällä kyllä selviän. Mutta onneksi löysin tämän siideritölkin. Ja palavan tupakan taidan polttaa sen pois, vaikka se on hyi asia. Mutta kuten sanoin, täällä villissä luonnossa on kovaa. Mutta ehkä täällä juuri 7 päivää menee. Niin kuin näette, maasto on erittäin kivikkoista. Niin kuin näin. Oho, joku on heittänyt tänne televisionkin. Puranpa sen ja teen helikopterin. Ja lähden Himalajalle. Hellurei.